Ja me olemme Setä Mieltä. Tervetuloa Setä Mieltä -podcastin pariin, joka on tänään etämieltä syystä, joka se... Niin, vaan just naurattiin, me puhuttiin, kun Ville kysyi muuta, että miksi me ollaan etänä. Ja mä sanoin, kun itse sanoit, että sulle ei käy sunnuntai. Niin me ollaan ihan turha. Joo, mä oon sanonut väärin, kyllä mulle ei käynyt vaan tietty aika tänään sunnuntaina, mutta ei se mitään olla. Me pystytään kello 4. Ei, kun tää olisi käynyt oikein hyvin. Mä sanoin, että mä oon... Tää olisi käynyt, okei, joo. Tää olisi käynyt, joo. Sä oon sanonut, että mä oon yhdeltä... Sä sanoit sitä kelloaikaa, sä vaan sanoit, että joo, sunnuntai ei käy. Olisiko joku muu päivä parempi? Ei, kun mä sanoin, että lauantai ei käy, mutta ei jäädä nyt siihen pyörimään. Me ollaan nyt joka tapauksessa etänä tänään, ja toivottavasti Antin yhteys toimii. Se on outoa, että mökiltä sun yhteys ei toiminut, mutta ei se kyllä äsken toiminut täälläkään. No, eihän tää nyt hirveästi ole pätkin. Miten huonosti sitä esitit? Sen mulla näki, kun Antilla meni improvaihde päälle. Improvaihde meni päälle ja siitä ei seuraa kyllä mitään hyvää. Hirveä tykitys lähti päälle. Oh. Mitä teille kuuluu? Huomaa, että alkaa toi lämpö niin tekee sitä, että mä en nuku hirveän hyvin. Nyt tää kämppä alkaa niin kuumentua, vaikka onkin jotain niin teen näistä viilennystä, niin tätä ei ollut helppoa. Ja sit mun joku fucking lokinpesä tossa niin katolla. Niin jos mä pidän parveket auki, niin koko yökuussa menee niin mä joko hikoilen tai mulla menee vaan hermo. Niin kuin tää on niin kuin tällä hetkellä kaksi vaihtoehtoa. Mieti, jos sulla olisi se Lidlin puhalli, niin kuinka ihanaa olisi? Niin, mä olisi pitänyt ostaa. mä olin eilen koko päivän ulkona ja mä poltin itse, niin mä voin näyttää. No niin. Ottakaas hetki. Paita pois. Aha, mitä? Miksi mulla on ääni? Ottakaa. Mitä sulla on? Miten sä oot voinut palaa niinku pelkästään kaulasta? Et naamasta, mutta pelkästään kaulasta. Ei, kun kyllä mä oon palannut naamastakin. Mulla on todellakin, mutta erityisen kipeä mulla on niska ja tää kaulan seutu. Siis kattokaa näitä rajoja. Joo, ei mitään rajoja. Mä oon siis, mulla on todella kivulias olo tällä hetkellä. Missä vaiheessa niin kun ajattelit, että olisi hyvä käyttää aurinkorasvaa? No, mä olin siis koiranäyttelyssä ja meillä oli siellä meidän yhdistyksen myyntipuoti. Ja meillä oli siinä niin kun teltta kyllä suojana, mutta se myyntitiski oli siinä auringossa. Ja sitten mä jouduin oikeasti koko päivän sykkimään siis kello 8 iltapäivä jonnekin 3. Ja mulla oli koko päivän tosi kiire ja tosi hoppu siinä. Mä en jotenkin ajatellut ollenkaan. Ja sitten tietenkin, siis olisi pitänyt ajatella, mutta tältä tämä nyt näyttää. Nämä ajoin sattuu ihan saatanasti. Keikolla oli kans aika kuuma. Me oltiin Villen kanssa Oulussa keikalla. Ne siellä päkkärillä jo hikoili niin kuin ihan sikana. Ja sitten mä jotenkin ajattelin, että päkkärillä on kuumempi kuin siellä lavalla, mutta mä en varmaan ikinä hikoillut lavalla niin paljon. Se oli ihan järkyttävä fiilis, vaikka mä olin sandaalit jalassa. Mä katsoin kuvaa, että sandaalit ja shortsit stand-up-lavalla, niin joo. Nyt niin kuin pukeutuminen on sillä tasolla kuin jututkin. mä kommentoin, mun isäni oli siis mukana katsomassa sitä Oulun keikkaa, missä tosiaan Antin kanssa oltiin, ja isältä tuli hyviä palautteita. Hän tykkäsi osasta koomikoista ja osasta koomikoista hän tykkäsi vähemmän. En nyt tässä yhteydessä paljasta kenestä, mutta Antin hikoiluun hän oli myös kiinnittänyt huomioon. Kun mä valittelin, että siinä lavalla oli siis todella kuuma ja mä hikoilin aika paljon siinä. Sanoin, joo, Anttikin näytti hikoilevaa, että sehän ihan valu hikeä siinä. Joo, ja se oli silleen, että se oli hävitty niinku heti. Kun tuli lavalle, oli vaan silleen, että no niin joo, tämmöistä on, ja näillä mennään, mutta ei sille maha mitään. Mutta eikö lavalla jotenkin saa hikoilla siis? Silleen, musta tuntuu, että mä häpeen ehkä muuten sitä, jos rupeaa hikoilemaan ihan yhtäkkiä, mutta ei mun lavalla ole, se on ihan sama vittu.
olla. Kyllä, ja Cat Williamsin juttuhan, se menee vähän väliä pyyhkimään hikeä, se on aina niin kuin siellä pyyhä sitä varten, että kyllä se niin kuin mun mielestä ihan ok. Joo. Ehkä mä alan kantaa pyyhettä mukana tälleen kesäkeikolla. Tai sitten mä vaihdan paitaa. Sähän hikoilet nytkin. Niin hikoilen, mutta siis mulla on vaan tommonen kämänen tuuletin tossa takana, ja sitten ei vitti pitää sitäkään kovalla, kun sit se kuuluu tähän mikkiin, ja hirveä suhina käy koko ajan, niin ei ole kivaa. Tulla lavalle sieltä, että sulla on pyyhe päänpäällä, niin kuin UFC:ssä jollekin on, tai nyrkkelymatsi. No tuollahan MC meni pyyhe päällä, pelkkä pyyhe päällä sitten lopuksi lavalle. Eikö sillä ole mitään muuta päällä kuin pyyhe? No oli siellä alla, mutta se piilotti niillä pyyhkeillä sen, niin kuin, että se näytti siltä, että sillä ei ollut mitään muuta päällä. No niin. Oli hauska juttu Oulussa, jos mä lähdin lentokentälle aamulla, niin mulla oli setä mieltä paita päällä, maski päällä, ja olisiko ollut aurinkolasit vielä, ja tuu niin kuski on tälleen, no nyt on hieno paita. Oikeasti? Mä tietenkin päässäni, joo, ja sitten mä olin päässäni silleen, että kiva, että kehu, onkohan kuuntelija, sitten mä olin silleen, no ei saletti ole kuuntelija. Ei varmaan. Ehkä jatkossa on. Hän olisi varmaan kuitenkin kommentoinut jotain, että podcasti miehiä tai jotain tämmöistä. Ehkä olisi kommentoinut, mutta se on omassa päässä, se on kiva ajatus. Ja se kuuntelee varmaan, laittaa palautetta myöhemmin. Koska se on kohderyhmä, mitä mä ajattelin, että tämä saavuttaa, niin oululaiset taksikuskit. Mutta meillä on taksikuskeja kuuntelijoina, että se on niinku jo niinku mut se tiedossa. Mutta se on varmaan ammattiryhmä, joka kuuntelee paljon jonkain kyllä aista ajaessaan. Niin, ja tiedätkö, kun on asiakkaita, niin heitä pitää viihdyttää, niin niistä aina ei jaksa itse heittää läppää, niin hyvä laittaa podcastin pyörimään. Saatko sä laittaa sitä mieltä podcastin? Onko se ok, jos sulla laitetaan? Onko se jaksolla väliä? Okay. Ei ole väliä, ne on kaikki niin hyviä. Joo. Sano, jos oot kuullut aikaisemminkin. Niin, no klassikot voi kuunnella monta kertaa. Ville, sä ilmoitit tuossa jokin aika sitten, että sä alat tekemään tätä superdiettiä, niin miten tämä superdietti on edistynyt? Niin kuin mä viime viikolla sanoin, niin mullahan on siis ruokahalu kadonnut, ja se on, voi sanoa, että ei se nyt hirveän hyvin ole tullut takaisin nytkään, tai siis sillä tavalla on tullut, että sitten kun mä syön, niin mä syön helvetin paljon, en mä pysty tässä kuumuudessa mitään diettejä pitämään, mutta ei, toisaalta en mä nyt ole hirveästi lihonukkaan tässä, että niin kuin kaikki se, mitä eteen tulee, niin tulee syötyä ja jäätelöä ja muutakin, mutta kyllä toi paino on jotenkin pysynyt. Mä en ole syönyt aamupalaa varmaan 3 viikkoa. Joo, onko sulla nyt se niin kuin hiilareilla se jakso vai ilman hiilareita? Ei, mulla ei ole nyt mitään jaksoa, niin kuin mä sanoin, niin tämä ei onnistu näillä keleillä, tämä dietin pitäminen. Siis, eli et ole siis dietillä? Joo, en ole dietillä. Enkä mä oon huomannut, että nyt mä en ole treenannutkaan viikkoon, koska mä oon ollut tien päällä, ja tänään pitäisi mennä treenaamaan, kiinnostaa ihan vitun paljon, eli ei yhtään. Siis ihan semmoinen, siis mä huomaan, että mä oon tämmöinen niin kuin vaeltava, niin kuin joku vitu palanut ameba, joka... Siis, tiedätkö, kun ei jaksa tehdä mitään, ei yhtään mitään. Mä jotenkin jotenkin fiilaan Tomia tosi paljon. Sitten me oltiin tuolla mökillä muutama yö, kun oltiin landella, niin se oli vähän viileempi. Mutta sitten joku perkelee kuikka rupeaa, tiedätkö, 1:30. Sitten mä sanoin faijalle, että ihan oikeasti, jos ei toi lopeta, niin mä käyn ensin ampumassa sen kuikan, mutta hän ei antanut lupaa. Ja ilmeisesti se on kuitenkin semmoinen tonnin verran maksaa se laukaus, jos sen käy ampumassa, niin olkoon. Mutta tiettekö, siis kuikka on maalla lomailevan ihmisen pahin vihollinen heti lokkien jälkeen. Musta se on niinku hieno ääni. Se ei ole kyllä ikinä pitänyt mua niinku valveilla. Mä jotenkin tykkään se, kun se kaikuu vielä siellä pelloilla. Joo, ei. Mua se piti kyllä valveilla. Mutta ei mitään huonosti menee. Siis tää alkaa jo riittää. Alkaa jo riittää tää helle. No, eikö se kohta ohi?
nyt jos sä et ole dietillä, niin sitten on ehkä hyvä tämä ehdotus, mikä me saatiin. Siis yksi kuuntelija sanoi, siis huomasin, bongasin, että se oli käynyt Salossa tämmöisessä JJ's Barbecue-paikassa ja kysyin, että oliko se oikeasti hyvä, koska sitä on hehkutettu somessa tosi paljon. Tämmöinen niin kuin jenkkityylinen barbecue-mesta ja ne on somessa tosi aktiivisia ja se sanoi, että kannattaa kyllä pidemmältäkin niin kuin ajaa sinne Saloon ja ehdotti sitä, että mitä jos tehtäisiin tämmöinen setämieltä barbecue-jakso, missä me mentäisiin sinne paikan päälle, kuvattaisiin videoa ja tehtäisiin vaikka podcasti sieltä, koska mä luulen, että nekin voisi olla ihan messissä siinä, niin mitäs kiinnostaako tuommoinen barbecue-liha ja lähdetäänkö? Kyllä kiinnostaa ja lähdetään. Joo. Te olette tosi innostuneen näköisiä. Joo. Laitaksä viestiä sinne? Mä voin laittaa viestiä. No niin, mennään. Jos ne vastaa, niin sitten me mennään vaan ilman niiden yhteistyötä. Niin, ja pyydetään vaan muita asiakkaita hiljaa, kun me nauhoitetaan podcastiin. Niin, tai sitten tehdään vaan autosta. Totta. Se on muuten hyvä, että kuvataan joku meistä syö ja kaksi kommentoi autossa. Onko hyvää? Dubataan siihen päälle. No, mutta olisi se kiva semmoinen, vähän semmoinen niin kuin Yle Puheella on näitä tämmöisiä, että on nauhoitettu jossain luonnon siimeksessä, että siellä kuuluu sitä ympäristöääntä ja muuta, niin tuommoinen niin kuin ravintolapodcast voisi olla ihan hyvä. Tehdään joo, se olisi kyllä kiva. Tehdään vaan. Mitäs muuta? Mä olin Puumalassa torstaina keikolla, ja sehän on ihan saatanan kaunista seutua, se Puumala. Kyllä täytyy sanoa, että mä olen Uudessa-Seelannissa käynyt joskus, ja sieltäkin luontovaikutuksen, mutta Puumala on toinen paikka, missä on tehnyt vaikutuksen kyllä. On kyllä hienoa seutua. Kaksi paikkaa on tehnyt vaikutuksen, Puumala ja Uudessa-Seelanti. Joo. Näin on. Mutta täällä lukeekin, että Puumala niin se on Saimaan kaunein. En väitä vastaan. Kiva juttu. Ja sitten tässä nyt pitää 4 päivää vapaata ja ajattelin, että joku kesämökki olisi kiva vuokrata, niin voin sanoa, että ei löydy ihan helposti. Joo, ja sitten veikkaa, että kaikki tällaiset vastaavat silleen, että ai, matkailuauto olisi kyllä kiva ensi perjantaina, niin ei onnistu. Ei. Matkailuautot kaikki on, niin kuin, että ehkä jostain joku laavun saisi niin kuin päiväksi. Niin, ja jos sitä ei saa, niin no sitten joku suppilauta, niin semmoisen mä hommaan. Että. Suppilaudalla yöpyminen, sehän on hyvä konsepti. Miltä säteeltä sä oot kattonut mökkiä siis? No sanotaanko näin, että en ole Sotkamoon lähdössä, mutta sanotaan, että se jätää niin kuin Puumalasta alaspäin. Ja ei löydy mitään. No ei, jollei maksa jotain niin kuin 1,5 tonnia semmoisesta villasta, mihin mahtuu 13 000 ihmistä, missä on niin kuin joku vuoren päällä ja siinä lennetään helikopterilla, niin sitten semmoinen olisi vapaana. Joo. Se on jännä, että ne on aina vapaana sitten. Oh. Ja tavallaan onhan se kiva, että olisi joka päivällä oma makuuhuone, niin sillä siistiä. Että. Eli sä et ole nyt lähdössä minnekään seuraavan 4 päivän ajan? No kyllä tässä olisi tarkoitus kuitenkin jotain, mutta se on vähän niin kuin viime tingassa, ja että katsoo nyt, että ehkä tästä jotain keksii. Jos ei muuten, niin telttaa. Meinnätkö oikeasti mennä telttaan? Eh. Joo, sitä mä en. Mä voin lainaa sulle telttaa, mutta sit mä en ole ihan varma myöskään, että onko tämä totta. Ehkä semmoiseen niin kuin riippuva se semmoinen yöpymishomma. Niin kuin riippumatta. Mutta teltta, mikä se nyt onkaan, makuupussi. Mikä on se, Antti, mikä pingotetaan 3 puun väliin semmoinen alusta ja siihen tulee semmoinen... Tentsile. Joo, sehän olisi, se olisi siisti. Joo. Ne on kalliita, mutta niitä saa vuokralle kanssa. Sitten on jotain mestoja, missä niin kuin niillä on niin kuin valmiin niitä, että sä voit mennä vain yöpyyn semmoiseen. Joo, semmoinen olisi kiva. Sata se yö. Satasen telttayö. Satasen telttayö, näin se on. Oh. Hei, mä kävin eilen katsoa Brassijutsu-kisoja. Mun alkuperäinen suunnitelma olisi, että mä olisin mennyt kanssa kisaamaan sinne, mutta nyt on ollut kalalla kohta tulee varmaan kuukausi täyteen, niin olkapään kanssa ongelmiin, en uskaltanut mennä sinne vielä.
Ja hyvä, ettei mennyt, koska voin sanoa, että kilpailu, ulkokilpailu 30 asteen lämmössä Hangossa, niin ei olisi ollut mun juttu. Voi olla, että mäkin olisin hikoillut sen jonkin verran. Sitten se oli vaan hyvä jossain vaiheessa. Joo, kuulutettiin, että kannattaa varmaan urheilijoiden teipata noita jalkapohjia, että toi tatami alkaa olemaan sen verran kuuma, että alkaa tulee rakkoja. Siitä tuli oikeasti rakkoja siitä tatamilta, niin kuin silleen, että ei tässä ole niin kuin mitään järkeä. Niin, tavallaan harmittanut, mutta tavallaan ei sitten harmittanut. Mutta oli siisti katsoa vähän matseja ja saada kisainnostusta lisää. Tuli se oli fiilis, niin. että tuossa voisi pärjätäkin, vai tuliko sellainen fiilis, että täytyy vähän treenaa lisää, vai onko se ollut vaan sellaista, että olisi kiva kokeilla? Kyllä siellä olisi voinut pärjätä, että siellä oli aika laidasta laitaa, että siellä oli niin kuin värivyöt kaikki samassa, niin olisi voinut pärjätä, mutta oli se siis todella koviikin sellaisia, mille ei olisi ollut mitään jakoa. Että ei sieltä varmaan mitään niin kuin oikeat sijoitusta olisi tullut, mutta ehkä matsiin olisi voinut voittaa. Se oli hyvä se eilinen, siis toi jalkojen teippaaminen, tatami voi olla kuuma, niin olin tosiaan niissä myyntihommissa eilen ja sitten iltapäivällä, niin käteiskassa alkoi mennä meni melko kuumaksi, kun sitten kantoi jengille vaihtorahaa sieltä, niin se oli, ai saa, nämä kolikot on todella kuumia, vaikka ne oli semmoisessa omassa metallirasiassa siellä, ja sitten se oli kuitenkin päällä seteliä ja muuta. Sitten sama, tuotteet alkoi mennä todella kuumaksi, kun se oli siellä, mitäs nämä on, no se on semmoisia heijastavia pillinauja, ne oli semmoisessa pienessä muovissa, ai saa, vittu nämä on kuumia, sitten korttikone. Se vasta kuuma, siis se oli aivan järkyttävän kuuma, se oli todella semmoista niin kuin, ai perkele, poltan sormen niin kuin joka paikkaan tyyppinen kuumuus. Siis mä ostin uudet kroksit silloin keväällä tai alkukesästä, niin ne on ollut tuossa terassin, ne on kutistunut niin kuin tästä lämmöstä. Ne on niin kuin paljon pienemmin, ne on varmaan 3 kokoa mennyt niin kuin kasaan, että pitää ostaa itse uudet jotkut 4-5 tai 52 kokoiset kengät. Hei kuinka joskus monesti, niin sano vaan. Niin me joskus harrastetaan mökillä erilaisia ekstreme urheilulajeja, ja yksi on semmoinen, että jos sattuu oikein kova hellepäivä, niin me harjoitetaan semmoista, kuka pystyy seisomaan pisimpään mökin portailla silloin, kun siihen on porottanut koko päivän aurinkoa, ja se on niin kuin pahimmassa tapauksessa, se on kyllä todella lämpöistä homma. Kuinka monta kertaa olette viikon aikana sanonut sekä kuulleet lauseen, ihan kuin olisi ulkomailla? Mä en ole kertaakaan sanonut, mutta mä näin tämän meemin, kun tästä lähti tämä meemi, että pitää syödä ulkona, koska ihan niin kuin olisi ulkona, niin viikko sitten mä ostin semmoisen mahdollisimman kämäsen aurinkotuolin, jotta mä voin illalla istua tuolla niin kuin varjossa ja vaan fiilistellä sitä fiilistä, mikä on se, että ihan niin kuin olisi ulkomailla. Nyt mä käytännössä joka ilta, niin istun siellä. Siis se on oikeasti supersiisti, kun tulee niin kuin se, on niin kuin ei paista enää aurinko, tulee tuuli, joka on vähän viileä, mutta silti on niin kuin lämmin, niin jotenkin tosi siisti olla kyllä ulkona. Oli kyllä, mitäs Ville? Ei, siis en ole sitä termiä käyttänyt, mutta naureskeltiin tuossa just, kun oltiin siellä mökillä Annin kanssa, ja vesi oli todella lämmintä, siis todella, todella lämmintä, että se pieni järvi, minkä rannalla meidän mökki on, niin se järvin vesi oli siis 28 asteista, eli kuin? Ja siis se meemi, joka tuli vastaan internetissä, niin se syntyi suurin piirtein samaan aikaan, kun Anni oli käynyt ensimmäisen kerran uimassa. Ja se oli se, että mun ensimmäinen ajatus oli, että tämä on kuin linnun maitoa tämä vesi. Tuo oli hyvä. Mä olin keskiviikkona Lappeenrannassa ja Kärin Panun kanssa siinä, että käveltiin sitten. Ja mä olin koko ajan menisin sanomaan, että älä Tomi sano, älä sano, että ei ole oikein. Ja sitten Panu on siellä, hei mun nyt pakko sanoa. Ihan kuin oltaisiin ulkomailla. Sitten voisi, jes, kiitos. Niin on. Ihan. Ja sitten toinen, mitä huomasin, niin siis kreikkalainen ruoka on ihan saakeli hyvä. Niin kuin tämmöisiä säädöjä, kun kreikkalainen salaatti ja feta ja oliivit ja kaikki, niin jumakauta ne on hyvää kamaa. Et tässä kyllä ruokavalio menee lämmin mukaan niin uusiksi. Mm. Mites turkkilainen? No, joo. Mutta ehkä enemmän kreikkalainen. Kepu on, niin kuin, joo. Hei, mä voisin päivittää. Niin. Niin, sano vaan. Ei, kun sano vaan, mä sanon sitten myöhemmin. No, sano sitten myöhemmin. Niin päivittää robottileikkuritarinaa hieman. Se siis hajosi tuossa, ja mä oon käyttänyt siis muutaman vuoden aikana ihan älyttömästi aikaa, ja mä oon säätänyt sen kanssa. Nyt se niin kuin hajosi, ja mä sain sen takuun aikana vielä lähetettyä huoltoon, mistä mä toivoin, että ne lähettää vaan niin kuin uuden.
jotta mä voin myydä sen jollekin toiselle typerälle ihmiselle, joka voi kärsiä sen kanssa. Ja ensinnäkin se lähetys, niin no mun pitää hommaa pahvilaatikko, mä hommaan pahvilaatikko, laitan sen semmoiseen kuplamuoviin sinne ja teippaan sen ja teen sen niin viimeisen päälle, kun se luki silleen, että jos se on jotenkin pakattu huonosti, niin taku ei ole voimassa ja vien sen postiin, lähetän sen sinne ja sitten ootan puhelinsoittoa, että ne soittaa, että mikä syy siinä on, miksi se ei mene takuun piiriin. No ei tule mitään puhelinsoittoa, 3 päivän päästä tulee huolettuna takaisin. 3 päivää pitää odottaa, että mä uskallan edes avaa sen paketin, koska mä tiedän, että jos se niinku, jos siinä on joku lappu, että ei mene takuun pariin, niin mulla menee päivä pilalle. Avasin sen, huolettu näin, kaikki kunnossa, testattu, että toimii. Sitten mä oon silleen, jes, että on niinku paras uutinen, mitä voi olla, nyt se toimii. Tänään laitoin sen tonne noin, laitan sen käyntiin. Toimi sikäli, että se niinku taas alkoi tekemään juttuja, kun se ei tehnyt enää mitään niinku silloin loppuvaiheessa. Mutta sitten se ei taaskaan, se ei vaan niinku pysy tuossa tontilla, se vaan lähtee jonnekin. Aivan vittu. Nyt mä en tiedä, mitä mä teen, kun en mä kehtaa sitä myydäkään, koska se toimi niinku ollenkaan. Voi olla, että mä vien sen jonnekin kierrätyskeskukseen, tai jos ei joku kuuntelija haluaa halvalla robottileikkurin, niin nyt lähtee. Mutta siis ihan vittu paskin ostos ikinä. Tämä oli toinen paskin. Mä ostin eka yhden, mä luulin, että se oli huono. Mutta tää, se oli, eikö se ollut Jorge, se on ensimmäinen? Joo, ja tämä on Jesus, ja näitä on vaihdeltu. Ei kyllä enää ikinä. Käsin, tai sitten asfaltti. Asfaltti on hyvä. Niin Ville, sulla oli jotain mielenkiintoista sanottavaa. En mä tiedä, onko se mielenkiintoista. Mun mielestä tänään hyvä dynamiikka tässä. On. Joo, tää on hyvä. Jokainen sanoo jotain, kukaan ei kommentoi mitään, mutta mä voin... Mut sen näkee, kun sä oot nyt tossa, niin näyttäähän siltä, että sä oot niinku lämpöholvauksen partalla. Niinku, sä oot ihan niinku se Ameepa-kuva nyt tosi hyvä, hyvin. Ameepa, jolla on viikko. Ameepa-kuvas tuli mieleen se sun kuva, missä sulla oli ne silmälasit. Ja saunatakki tai joku. Joo, se on mun uusi koirakästin hahmo nimeltä Jarmo Pieru, kaikkien alojen asiantuntija. Miten hyvä se koirakästi toi kakkososa, mä nauroin oikeasti niin kuin monta kertaa, että kiitos siitä. Mikä siinä oli sun mielestä niin kuin muuttunut siihen ensimmäiseen jaksoon? No siinä oli tämmönen hahmo, tämmönen mystinen hahmo, niin se oli tosi hauska se hahmo. Okei. Joo. Mä en ole teikalla nähnyt, niin mä en tiedä. No en mäkään sitä ekaa jaksana juurikaan, mutta toka oli kyllä. Onko tullut palautetta, Ville, koska tämä hahmohan, mikä siinä oli, niin oli, niinku, saattaa ehkä painolla ihmisten nappeja tai sitten kaikki on samaa mieltä. Ei ole tullut vielä. Mä oon ajatellut sitä niin, että mä en nyt vielä masennu, että siitä ei tule palautetta. Mä oon vasta 2 jaksoa tehnyt ja mä nyt ajattelin, että mä teen niitä nyt noin kerran viikossa lisää ja katsotaan sitten, että mitä sen kanssa tapahtuu. Sitä on vaan nasta tehdä ja yrittää painella nappeja, mutta ehkä täytyy vielä mennä syvemmälle nappien painelemisen kanssa. Todellakin. Joo, mutta se juttu siis, mitä olin kertomassa, niin liittyy tuohon Oulun reissuun. Olin isäni kanssa siellä liikenteessä ja sain siis houkuteltua faijan matkaa, että lähde käymään Oulussa mun kanssa. Ja se on jännä niin kuin olla isän kanssa kahdestaan niin kuin tässä iässä. Jotenkin niin kuin suurimman osan aikaa matkasta ollaan niin kuin hiljaa. Ja se, mä en tiedä, se hiljaisuus ei ole semmoista niin kuin mitenkään, se ei ole niin kuin sairaan painostavaa, mutta se on kuitenkin jotenkin ahdistavaa. Ja sitten sieltä väliin tulee semmoisia, kun 2 niin kuin isämiestä on liikenteessä, niin väliin tulee jotakin semmoisia niin kuin todella tarpeettomia heittoja, joista ei ole mitään hyötyä kenellekään. Kumpikin yrittää keksiä niin kuin jotakin mahdollisimman latteita sanottavaa. Sitten me jossain vaiheessa, jossakin vaiheessa ylitettiin Oulujoki tai joku joki, mikä siellä nyt sattuu olemaan. Ja sitten mä näen, että faija ilme muuttuu ja se jotenkin rupeaa pohtimaan ja mä ajattelen, että nyt sieltä tulee jotakin ja sitten mä kysyin, että no kakista nyt ulos, että mitä sulla on mielessä, ja sitten se on silleen, että niin, että tuosta kun 90-luvulla mentiin Ouluun, niin tuosta joen jälkeen niin tie ylitti 3 hirveä, niin tämä on niinku syvällisin keskustelu, mihin mä oon nyt mun isän kanssa päässyt.
miltä se tuntuu? Onko nyt kaikki niinku selvinnyt? Niin, en mä tiedä. Mä keskustelin siis teidän molempien kanssa tästä keskustelusta, ja sitten Tomi jäi pohtimaan sitä, että puhuko se niinku metaforilla. Viittasko se niillä hirvillä johonkin? Olisiko mun pitänyt niinku osata tulkita sieltä jotain? Onko mä se lapsi, mitä se ei koskaan halunnut? Niinku, mitä tässä haettiin? Sitten mietin, mikä on niinku seuraava? Että jos toi on niinku syvällisintä, niin voiko se mennä vielä niinku diipimmäksi siitä, että Antti muistaakseni? Joo, ja siis se, että oliko se niinku hyvä juttu vai huono juttu? Halusiko se nyt nähdä 3 hirveä tai enemmän hirviä, vähemmän hirviä? Niin. Ja oliko se pettynyt, kun äiti ei ollut mukana eikä sattunut mitään tämmöistä? Meille ei jäänyt, siitä reissusta ei jäänyt niin kuin mitään semmoista. Tietenkin kun joskus reissusta jäi, muistatko sillä reissulla, meilläkin on paljon semmoisia muistoja, muistatko sillä reissulla, kun oltiin ties missä, mutta tosta reissusta ei jäänyt niin kuin mitään. Ei, väärin. Mitä? Sinun ja sinun isäsi muistutukin olemaan tästä reissusta se, että Antti Akoniemi hikoili paljon. Niin, totta. Että silleen siis, vuorokausi käytetty hyvin. Niin, mutta siis, mä niinku pohdin sitä, ja mä aion sitä kyllä huomenna pohtia lavallakin tuolla, että onks tää meidän sukupolven, tai kahden sukupolven niinku miehen välinen keskustelukulttuuri, niin onko se oikeasti tätä? Siis, eikö me päästä tuommoista random hirvikeskustelua syvemmälle? No mä oon kerran yrittänyt, tai on useamminkin, mutta muistan hyvin, kun kysyin isältäni, oltiin syömässä ravintolassa, että miltä sinusta tuntuu? Ja se niin kuin 5 minuutin prosessointi, niin kuin tuntui, että se meni niin vaikeaksi kysymys, että kun joutuu miettimään, mä pelkästään joka kohta vuotaa verta nenästä, kun se yrittää niin kuin saavuttaa sen tilan, että se pystyy niin kuin ensinnäkin havainnoimaan, että joku edes kysyy tämmöistä häneltä ja sitten mitä hän sanoo. Ja sitten niin kuin pitkään, ja sitten se on ihan hyvältä. Ja se oli niin kuin se keskustelu, mä olisin, että nyt päästiin eteenpäin niin kuin ihan saakelisti. Mutta ehkä voisi tehdä sellaisen oppaan tämmöisen, niin kuin milleniaalit yrittää keskustella boomerifajoja. Hei. Setämiesten niin kuin keskusteluopas. Small talki setämiehiä. Tässä on tämmöisiä niin kuin lähtöjä, että jos tulee epämiellyttävä tilaisuus, nämä toimii missä tilanteessa vaan, silleen, mitä teit eilen? Ja sit se keskustelu lähtee liikkeelle, tai kaikkea näitä. Tämä olisi oikeasti hyvä. Toi olisi ihan sika hyvä idea. Niin, mutta siis siis vähän tuohon liittyen, mähän tarjosin Otavalle semmoista boomerin käsikirjaa, jossa oltaisiin avattu näitä nykymaailman eri asioita silleen, niin kuin selkeästi fiksusti boomereille, mutta ei ne nähnyt siinä kaupallista potentiaalia, että ehkä tässäkään ei. Mutta siis, en mä tiedä, siis jotenkin vaan tuntuu hassulta, että ne keskustelut on tommosella. Tuossa oli ennen kauppa, ja tuolta minä pyöräilin Ouluun, kun minä olin kesäteologi vuonna 77, niin tämäkö on se taso, missä me ollaan? Mut mietin vielä sitäkin, että toi on vielä niinku se kehittyneempi versio, koska tuossa puhutaan enemmän kuin ovat omien vanhempiensa kanssa jutelleet. Niin, no se on totta. Se on niinku vielä niinku taso ylöspäin, että kyllä se, jos niinku halutaan oikeasti syvälle mennä, niin kyllä tuommoinen asia kuin sota, niin vaikuttaa ihmisten puhumistaitoon huomattavasti niin kuin sukupolvien jälkeenkin. Mä aikoinaan mitään papalta kävin, pappa, joka oli sodassa nuorena, niin kävin sen kanssa juttelemaan, niin kyllä se nyt puhuu asioista niin aika suoraankin, mutta kyllä mä ymmärrän myös, että se niin kuin kontakti omiin lapsiin on jäänyt vähän heiveröiseksi. Niin. Joo, se varmaan heijastuu siellä taustalla. Mutta mielenkiintoista. Niin, mutta voitaisiin tarjota kyllä tätä puheenopasta. Kyllä mä näen, että vaikka se sun idea ei ehkä sillä ole herättänyt, niin ehkä tämä voisi herättää sitten kuitenkin. Joo, ei se mitään. Tai tehdään vaan video silleen, että näin niin kuin toimit tällaisissa tilanteissa, ja tässä on sulle esimerkkejä, mitä sä voit aloittaa keskustelun tai kysyä jotain, tai kertoa tunteista. Tai et halua tehdä kirjoja enää, niinkö? Se oli tosi kiva prosessi. toinen asia, mitä mä oon pohtinut viime aikoina, niin on kaprihousut. Niin en tiedä, mitä on tapahtunut, koska tiedätte, mitkä on kaprihousut. Mä näin viime viikolla kaprihousut, mä suutuin,
sit mä aloin pohtiin sua, ja sit mä en ollut ihan varma. Mä menisin laittaa teille viestiä niistä, sit mä en ollut ihan varma, että onks Ville kuitenkin pohjimmiltaan kaprihousumies, niin sitten mä en ole laittanut sitä, koska sä oot loukannut sua. No kun tää, siis tätä mä mietin, mä en ole kaprihousumies, mutta myönnän kyllä, että minulla on joskus vuosia sitten ollut kaprihousut, niin kuin on varmaan saatana kaikilla ikäisillä miehillä. Mä väitän, että teilläkin on ollut semmoset, vai voitteko kiistää? Ikinä. On ollut. Ei ikinä. Ja on ollut, mä nyt mietin, että kyllä aion muuten hommatakin. Kyllä mä aion, kyllä kapri is back. Miksi? Mutta siis, hei miettimme siis, niin miksi, mitkä on niin kapriho, mikä on niiden funktio, ja mä oon selvittänyt, mikä niiden funktio on. Siis nehän ei ole shortsit, ja ne ei ole housut, pitkät housut, vaan ne on siltä väliltä, ja se kaprihousut-termi tulee siis siitä, niitä kutsutaan myös tulvahousuiksi, ja siis niitä on käytetty Caprin saarella Italiassa simpukoiden pyytämisen yhteydessä. Ja nykyäänhän niitä käytetään ainoastaan siinä yhteydessä, joku käy pyytämässä ABC-raastepöytään lisää sinappivajoneesia. Ne on musta semmoiset housut, mitkä sopii hyvin niin kuin ulkona syömiseen, ettei tarvitse shortsit jalassa, ettei ole ihan semmoinen niin kuin, jos vähän hienompi ravintola, mihin menee, niin sehän on siihen just hyvä. Mitä vittu? Se ei ole mun mielestä niin kuin yhtään hienompi kuin shortsit. Ei. On siinä puoli särkä hienoutta enemmän. Ei. Siis tyylikkäät italialaista kaupasta boulevardilta ostetut shortsit versus caprihousut. Ainoa syy, minkä takia caprihousut mä voisin niin kuin hyväksyä, on se, että sulla on vaan niin kuin jostain syystä rumat polvet. Niin kuin, sit se on, niin kuin, sit mä näin, kuin, okei, joo, käytä kaprihousuja. Voit ostaa pikkusen polven yli menevät shortsit, siis niin kuin semmoset, tiedätkö, pitkät permudat. Kyllä, tai mitkä vaan shortsit, jotka on semmoset, jotka menee mulle jalkaan ja siis, lyhyt jalkaiselle. Tarkoitatko siis niin kuin minikapraja? Niitäkö tätä? Niin, ja sitten onko shortsit siis itse asiassa minikaprit? Niin. Niin. Ja onko housut vaan niin kuin pitkät kaprit? Pitkät kaprit. Mä vaatekauppa. Mä etsin noita pitkiä kapreja, niin kuin semmosia, mitkä menee tänne nirkkaan asti. Anteeksi, mä kirjoitan tämän ylös, koska mä aion puhua kapreista huomenna lavalla. Jaha. Onko sun vähän matskusta pulaa? Siihen mä oon niin kuin valmis lähteä, että mä aletaan kutsua kaikkia niin kuin housuja niin kapreiksi. Se on mun mielestä siinä jotain niin kuin hauskaa, mutta en mä siitä oikeita kapreja. Minikaprit. Niin. Sulla on tämmöiset minikaprit jalas. Mut hei siis Ja aluskaprit on päällä nyt. Eikö nuoriso käytä kans kapreja, kun näkyy nilkat aina? Niin, eikö ne ole kaprihousuja? Niin. Mut siis sitten toinen asia mihin mä oon tänä kesänä törmännyt, mihin mä luulin, että mä en enää ikinä törmäisi, enkä haluaisi enää törmätä, tehän muistatte tämmöiset shortsien ja pitkien housujen yhdistelmät, eli shortsit, joihin voi lisätä lahkeet. Kyllä. Mä en muista noin. Oikeasti. Semmoisen vetoketjulla, niin kun se on enemmän toisinpäin, että sulla on pitkät housut, mistä sä voit ottaa ne lahkeet pois. Ja sit sulla se vetoketju repii pohkeen verille käytännössä. Jep, mutta siis mulle selvisi, koska mä pohdiskelin tätä asiaa Instagramissa, niin mulle selvisi, että on olemassa myös sellaiset housut, joista voi tehdä, ne voi olla ensinnäkin pitkät housut, sit ne voi olla kaprit, ja sit niistä voi tehdä vielä shortsit. Hei. Hei, mutta mites Antti, eikö lukkopainissa niin kaikki pidä niinku vaan semmoisia kireitä kapreja? Ei. Lukkopainissa monet pitää ihan lyhkäisiä vaan, ja ne kaprit saattaa olla siellä alla, mutta kyllä ne on yli nilkan. Kyllä ne on yli nilkan. Kellään ei ole niinku puolessa ääressä. Mites niin crossfitis, niin nuo kompressiohost? Niin nehän on tavallaan kaprit. Niin no. Nekin on, mutta ei ne ole ikinä puolessa ääressä. Niin se on silleen, että kun sä haluat, jos sä haluat kompressio, niin kyllä sä haluat, että se koko pohje on niin kuin sen kompression alla, että siinäkään ei olisi mitään logiikkaa, että jotenkin otetaan vaan tuohon yläpohkeeseen sitä kompressioa ja tämä alapuoli saa lepattaa täällä vapaana. Mutta eikö tuolla triathlon urheilijoilla... Siinä on jätetty kesken jotain. Eikö triathlon urheilijoilla ole vähän semmoiset niin kuin tiukat kaprit monesti? No ei kyllä kellään ole puolet säädä. Polkupyöräilijällä. Niin. No, mutta
ei ole kyllä, niin, mä oon sitä mieltä, että ei sitä säärtä jätetä missään niin kuin puoliksi, tai jos jätetään, niin sit siinä on joku logiikka virhe. Mut kertokaa mulle vielä se, että miksi vitussa, anteeksi mä kirjoilen, mä kuumennen tästä aiheesta, miksi ihmeessä joku, joka ei pyydä simpukoita tai ei tarvit tulvahousuja, niin miksi se ostaa kaprit ja käyttää niitä julkisesti? Voitteko kertoa? No, Tomi. Just mä sanoin. Ne on siistimmät kuin shortsit, mutta niissä on kiva hengittävä fiilis, niin tämmöisenä kuumana päivänä ne toimii oikein kivasti. Ei. Ehkä mä en ole nähnyt sit oikeanlaisia kapreja, mutta mä tässä samalla nyt googletan, niin kyllä nämä kaikki kaprit näyttää kämäsemmiltä kuin shortsit. Niin kuin shortsit. Ehdottomasti näyttää. No jos on hyvännäköiset kaprit, niin kyllähän ne on hyvännäköiset. Näytä mulle hyvännäköiset kaprit. No ota mä nousen, niin sä näen, kun on päällä tästä. Okei, tommosia juoksutrikoita on olemassa, missä menee niin vähän polven yli siitä. Niin, ne on kaprit. Siis, niin, ja niitä mä vihaan nyt yhtä paljon, ei. Joo. Ei ole mitään järkeä. 3/4 housut. Totta, niin minäköhän vuonna noi kaprit on keksitty? Varmaan vitsi 94. No sitä mä mietin kanssa, olisiko 94? Voisiko tässä olla aasinsilta siirtymä meidän 94-osioon? Hyvä idea. Mulle ehkä iso juttu vuodelta 94 oli, että Netscape Navigator julkaistiin. Se on kova. Sinä vuonna jo suosituin selain. Ajatellaan. Se piti asemansa, kunnes tuli toi, mikä se oli se TV-ohjelma, missä piti googlettaa, ja kuka nopeiten, siis etsiä hakukoneella nopeiten tietoa. Oliko se ihme maan, se oli Alex Nieminen juontajana ainakin jossain vaiheessa. Ja olisiko ollut ihme maan se hakukone, mitä silloin siinä niin kuin yritettiin käyttää ja markkinoida? Niin, Mun pitää hakea laturin, jatkakaa vaan. Niin kuin mä muistan vaan siis sen, että siinä oli monet hakukoneita, ja sitten kaikki aina käytti Googlea, ketkä voitti sen, niin mä aloin käyttää selkeä Googlea, kun mä olin siihen, että toihan on selkeästi paras niin kuin lähtökohta. Joo. En mäkin, käytin varmaan Alta Vistaa ekana ja ehkä joskus sitä Ask Jeevesia, mutta Alta Vistaa, ja sitten kun Google alkoi yleistyä, niin siirryin käyttämään sitä, mut mieti 94 Netscape Navigator, tästä niinku hetki ehtinyt vierahtaa. Oh. Ja sit tietty yksi iso juttu oli vuonna 94, niin toi Nirvana hajos. Niin, tai jokin hajos Nirvanasta, osa Nirvana hajos. mulla oli tähän liittyen muistelo. Muistelo siis. Netscape Navigatoriin liittyen. Ei, kun tähän Nirvana hajoamiseen liittyen. Siis mä muistan kuulleeni Kurt Cobainin kuolemasta, siis lukemalla siitä paikallislehti Kainuun Sanomista uutisen, siis ihan painetusta lehdestä. En muista kuinka monta päivää hänen kuolemansa jälkeen, ehkä seuraavana päivänä. Ja se oli semmoinen pieni ilmoitus, jossa kerrottiin, että Kurt Cobain on kuollut ja mä olin kovin surullinen siitä, ja se oli mulla, se kuoli ilmoitus tai se pieni artikkelin pätkä oli mulla monta vuotta kehystettynä mun huoneen seinällä, koska se oli surullinen juttu. Mutta jotain hyvääkin 94 tapahtui, että Rammstein perustettiin. Perustettiinko se jo silloin? Okei. Joo, ainakin toi internetsin mukaan, että 94 olisi Rammstein alkanut tekemään toimintaansa. Sitten tuli myös kovia levyjä. Esimerkiksi Offspring Smash. Ja Green Day Dookie. Jep. Kova ja, setti. Ja sitten mä näin ensimmäisen musikaalin silloin. Mikä Hype. Musikaali? Hype. Muistatteko te Hypen? Joo. Sen ensi ilta oli 94. Joo, me maalaiset ei vaan koskaan päästy katsoa sitä. Ja mua lukee tästä. Tää oli hyvä lainaus, että ainakin osa kriitikoista oli esityksen jälkeen lainausmerkeissä täysin myytyjä. tota,
Joo, musiikin osaltahan tuli Woodstockki oli, ja mä katsoin, okei, että Woodstock on ollut, että mä mietin, mä kyllä muistan, mä katsoin, että siellä oli Metallica soittamassa, ja sitten mä katsoin, että Metallica oli soittamassa siellä, mutta sitten mikään muu bändi ei pitänyt enää paikkansa, niin sitten mä sekoitin siis 99 vuoden Woodstockiin tuon setin, mutta ehkä niin kuin isoin musiikkiuutinen oli kuitenkin se, että Tenava-tähden voitti Konsta Hietanen. Se oli kova uutinen. Onko Ville teidän Tenava-podcast edennyt? Se on edennyt hieman, joo. Joo, ollaan pohdiskeltu asiaa ja ehkä nyt tässä vaiheessa niin yritetään suunnata hiukan isommalle areenalle kuin tämmöiseen vaatimattoman podcast-YouTube-juttuun, että katsotaan, miten sen kanssa käy, että pidän teidät informoituna asiasta. Ai. Kovaa touhu. Oh. Sitten surullisissa uutisissa oli silloin, että Estonia uppos, joka nyt vähän niin kuin uutisena pinnalla. Jep, ja siis mä muistan sen, me oltiin koulussa, siis kuulutettiin tästä näin, niin kuin ala-asteella, mä muistan sen niin kuin hetken tosi vahvasti, että tämmöinen on tapahtunut, ja siis se niin kuin mietti, että mikä juttu, että kerätään ensinnäkin informaatiot, mikä tässä on. Ja sitten niinku, sit tuli heti tosi semmoinen, niinku, se on niinku, jäänyt mulla mieleen kyllä se siitä ilmoittaminen, että sitä ei luettu lehdestä, vaan nimenomaan kaiutin järjestelmästä kuulutettiin koko koululle, että nyt on tapahtunut tämmöinen juttu. Se oli kyllä todella surullinen. Joo, mäkin muistan sen fiiliksen, niin mä muistan sen fiiliksen just silloin, että kun siitä kuulin, niin. Ja sitten oli niitä jotain, niin kuin näki sit uutisista videokuvaa, kun me helikoptereja pelastettiin jengiä ja jotain tällaista, niin oli kyllä karu. Joo, se oli varmaan meidän sukupolven ensimmäinen tuommoinen niin kuin aidosti iso tragedia, mikä niin kuin meitä kohtasi. Siis jos ei nyt mitään tämmöisiä lamaa, mutta siis tämmöinen onnettomuustyyppinen tragedia, et en mä ainakaan muista. No siis joku Tšernobylin onnettomuus 86 oli niin pieni, ettei sitä oikeastaan sillä lailla tajunnut, eikä näin, mutta sitten et kun tuli toi Estonia, niin se oli jo semmoisessa iässä, että se niinku kolahti ja jotenkin ymmärsi, että mitä on tapahtunut. Joo. Ja se on jännä myös, kun katsoo tätä vuoden 94 kaikkia noita tapahtumia ja juttuja, ja sitten katsoo, mitkä asiat on pinnalla, niin on tosi paljon niin kuin samoja asioita, tai mitkä on ratkennut, tai jotka niin kuin on pysynyt samana tai mennyt huonompaan suuntaan. Että jotkut niin kuin Israel ja Palestinan välit, niin ne alkoi näyttää vähän paremmalta, ja sitten taas ollaan. Ja siinä on niin kuin tosi paljon kaikkea tuommoista, mikä niin kuin oli vähän itsellekin semmoinen, että mitäköhän tästä sitten kirjoitetaan tästä vuodesta sitten niin kuin parikymmentä vuoden päästä, niin saa nähdä, että ollaanko samassa tilanteessa. Että ihmiset on vielä, ehkä se ilmastonmuutos onkin totta, epäiltiin tälleenkin jo. Niin. Sitten muistan, edes kuvailtiin sota alkanut kanssa silloin, niin kuin jenkit lähti kuvailtiin 94. Mä muistan vain, että sekin oli jotenkin silleen, että tuli niin kuin Estonia ja sitten tuli tämä, ja nämä oli tämmöisiä niin kuin tosi isoja asioita, ja niin kuin, silloin niin kuin itselle uusia asioita, niin. Ei ollut kokenut mitään tuommoista, niin muistan sen kanssa, että katsonut TV:stä niitä, kun jengi lähtee sotimaan ja öljyä palaa siellä jossain ja muuta. Se oli aika synkkiä aikoja, kun kuitenkin oli lama oli vielä siellä aika niin kuin jotenkin loppusuoralla päällä, ja sitten oli tosiaan noi sota ja semmoinen sota, mitä pystyi seuraamaan televisiosta niin kuin käytännössä joka ilta uutisissa, ja sitten oli vielä Estonia ja muuta, että jotenkin semmoinen aika niin kuin masentava vuosi ehkä. Jep. Ja sitten oli toi O.J.n murhakeissi, tai tuli se tuomio silloin itse asiassa. Mä en muista, miten se kauan ne sitä prosessoi, mutta miten se oli. Mutta siitäkin on jännä, niin kuin, että se on, niin kuin, mä en muista mitään siitä, niin kuin siitä vuodesta, mutta sitten kun sitä on nyt tuotu esille taas, oli se Netflix-dokkari, tai siis se sarja itse asiassa, se dokkari ja näin poispäin, niin se oli jännä nähdä, katsoa läpi sitä, miten ne hommat on mennyt silloin jo. Niitä asenteita ja sitä kulttuuria muutenkin jenkkilässä sitä painetta, niin se oli vaan jännä. Mä en tajunnut, että se on 94 ollut. Jos joku olisi kysynyt minä vuonna se oli, niin en mä olisi osannut sitä kyllä sanoa, että milloin se on. Mä olisin sen ehkä 80 jotain jostain kummassa. Joo, joo.
80-luvun, ei, vai oliko se vielä 90-luvun alussa, kun O.J. Simpson näytteli Mies ja alaston aseleffassa?